Ja tervetuloa taas lyhyeen lepoon, missä me käydään vähän läpi viimeisten jaksojen tapahtumia. Ja nyt pakko sanoa, että kun me nauhoitetaan tää aina suoraan pelin jälkeen, niin nyt on vielä adrenaliini tosi korkealla, mikä taitaa olla vähän enemmän sääntö kuin poikkeus jo tässä kohtaa. Mulla on tosi rauhallinen olo. Niin se 5 minuutin huutamisen jälkeen. Niin. Joten, mutta hei, isoja juttuja. Eli meillä oli Nial avautui, Antti lauloi, me päästiin niin kuin kuulemaan nyt syvemmälle Nialin taustoista ja Gustavin reaktio Ei siihen. pystytty taputtaa Antille, niin taputetaan nyt. Oi, kiitos. Upea laulamista. Kiitos. Kyllä. Tosi jännittävää paljastaa tollaisia juttuja. Toi on siis tämä laulu ei siis ollut improvisoitua, se sanottakoon tässä. Mutta meille kaikille täytänä yllätyksenä tuli. Joo, en en ole tiedä. paljastanut. Se on siis tuossa kun hahmoa on miettinyt ja taustatarinaa on pohtinut, niin toi on siis semmoinen, niin kuin mitä on itse niin kuin käyttänyt siinä hyväksi ja et mikä jollain tavalla niin kuin, toimisi sellaisena tämän hahmon niin kuin kivun tiivistymänä. Ja sitten en ole ajatellut, että se tulisi välttämättä esiin, mutta tämä oli jotenkin semmoinen, että okei, että jos se jossain tulee esiin, niin se on sitten tämä. Ja onneksi tuli Vyrmra. Niin, Jos niin. olisi tullut huono noppaluku tai pelkir, niin sitten olisi jäänyt kuulematta. Niin. Eli nopat kyllä siinä mielessä taas kertoi Joo. tarinaa. Kyllä että ne aina kertoo sen oikean tarinan sitten loppupeleissä kuitenkin. Joo, mä yritin varmistella sitä, että nyt vielä raudottamisella, joka on niin mun vahvinta osa-aluetta. Joo. Eli raudottamisella me kuultiin tää biisi, että se oli ammennettiin sieltä raudottamisen Se oli taitoa. metallia. Mutta mikä oli niinku, koska me vähän oltiin jo niinku fiilistelty, että tässä niinku ensimmäisessä jaksossa, mistä me nyt puhutaan, saattaisi käydä näin, että Nialin tosiaan niinku taustat selviää, mikä sitten mietittiin, että onkohan se kuinka iso paikka, jos niinku tästä paljastuu vielä enemmän, niinku just varsinkin Gustaville, joka on aika silleen niinku nollatoleranssi taikuuden suhteen, niin mitä mieltä olette siitä, että tämähän oli aika sellainen niinku paras mahdollinen skenaario niin kuin siitä tilanteesta mä voisin kuvitella, mutta mitä muita mahdollisuuksia teillä oli tai mitä mietitte ennen sitä hetkeä? Tämä oli ainakin siis Elfridille kunnon semmoinen niin kivi vierähti sydämeltä, että nyt täällä olikin selitys tälle asialle ja muuta, mutta kyllä Elfrid ja ihan minäkin ajattelin, että Nial ei ehkä enää jatka raudotteissa tämän jälkeen, että se oli siinä se. Mä yritin jotenkin varmistaa kauheasti sitä, että Gustavin tämmöinen niin kuin fundamentalistinen ensireaktio ei ohjaa sen toimintaa sillä, että jättäisi aseet sinne. Että se joutuisi ainakin kävelemään hakea sen miekkansa tai varsiousensa sieltä satulalaukusta ennen kuin se sen laukaisee. Se varsiousa, Niin just. Se olisi voinut käydä siinä laulun aikana, Niin jos se olisi olisi, ollut joo. kädessä se varsiousi. Kyllä. Mulla ja Aurelilla on ehkä semmoiset, että lähtökohtaisesti me oltiin Gustavin puolella. Ja varsinkin se, että sä riisuit meidät aseista, tarkoitti sitä, että sä olit ainoa aseistettu. Koska Ei, kyllä hän otti mä omat laitoin pois. kans. Sulla ei- Kädestä Sulla- tuulta. Niin. Ai jaa, sä ajattelet noin se Niin, varmasti sen. mä ajattelin sen tosiaan. näin. Hän ajatteli tolleen rovenalaisittain. Hän ajatteli tolle äly 17 skorella sen. Kyllä. Ehkä tässä kohtaa myös Elfridin ei olisi kannattanut seuraa Gustavin esimerkkiä tässä, koska Gustavhan ei tiennyt tästä liekistä, mutta Niin, me totta. tiedettiin. Aivan, joo. Tämä oli vähän Tiedän. ehkä huono. Jep. Joo, mä otin hyviä argumentointeja ja vähän puolesta toisen, mutta tämähän meni niin kuin Ihan parhaiten. mielenkiinnosta, mitä olisitte omalta hahmolta odottanut, että jos Gustav olisi vaikka ollut, että no niin, Nial hengiltä nyt raudotetaan, niin Aurelia ja Elfrid, millä puolella olisi ollut tälleen hypoteettisesti? Elfrid olisi kyllä ollut Gustavin puolella ja Hyvin hän opetettu. olisi Hyvä. Team niin kuin Gustav. on käsketty. Mitä? Siitä varten täällä ollaan. Käykö sulle Helmi Mobile Base? Joo. Oh.
Kyllä. No Aurelio, sano nyt sä edes. Mun puolella. Aurelius sanoi, että hän ei puhu politiikasta ollenkaan. Kyllä Aurelio olisi Nialia säälinyt, mutta ollut Gustavin. Jumaliste. Olisin ampunut omalla varsilla, mutta musta se tuntuu tosi pahalta. Traaginen tarina, mutta no onhan noita. Kyynel Minkäs tällä nyt silmäkulmassa. Vähän oli Ai, off ai. key. Piu. Ai. Mä olen pahoillani tästä. Mua tää sattuu kyllä enemmän kuin Ai sua. Just näin, just niin. näin. Ja Aurelion krokotiilin kyyneleet. Mutta no nyt voi kyllä jo sanoa sit seuraavan jakson jälkeen, että nyt oli kyllä tosi tiukka tapaaminen raudottajien komentajan kanssa, että heti sukellettiin syvään päätyyn, että täällä ei selkeästi voi käydä vaan hyvää keskustelua, vaan kyllä se joltain meinaa henki lähtee. Niin, kyllä. Tästä on. Mä en tiedä, mitä se on Gustav aina näissä tilanteissa. Mä en ole siis käynyt kertaakaan vielä missään tavernassa, paitsi tämän koko kampiksen aikana. totta. Nyt voi olla, että katsotaan pääsetkö. Kyllä se sahtisalama olisi pitänyt kokea ennen tätä vääjäämätöntä, jollei nyt kuolemaa, niin ainakin hirvittävää epäonnea. Mutta oli silleen kiinnostava, kun me oltiin vaan Valtterin kanssa vähän puhuttu siitä, että no tällainen joku kaksintaisteluperinne Nameleonissa voisi nyt olla ja tälleen. Ja sit mä ajattelin, että no se ehkä tulee relevantiksi, jos Gustav vaikka haastaa Nialin tai jotenkin, mutta se kyllä mä arvelin, että tämä paljastus Aivarista varmasti koettelee Gustavia, mutta sitten ehkä niinku se, että kuinka paljon, niin todella jotenkin musta tuntuu, että tämä ei nyt ole ehkä ihan eka tai ihan toka cliffhanger tällainen jakson jälkeen, missä me jäädään tähän tilanteeseen. No, kun mä olin, silloin kun tuli tämä ensimmäinen, no nyt tässä varmaan voi sanoa spoilereita, niin silloin kun tapahtui tämä ensimmäinen puukotus, niin mä keksin niin hyviä varahahmoja. Ja sitten tietysti mä haluan päästä käyttämään niitä, niin sit mun pitää jollakin tavalla niin päästä sit kokeilemaan. Joka jakson lopussa sä haastat jo. Ei. Eldrid, minä vihaan sinua. Olen aina... Eldrid, sinä olet liikaa minun puolellani aina. Sinulle ei ole omia mielipiteitä ollenkaan. Oi. Ai, Tuo oli Joo. kyllä aika huikea paljastus siis sinänsä. Siis Nialillehan toi oli ihan mannaa taivaalta. Tai jollain tavalla se, että... Validaatio. Niin, tai sellainen, että niin, juuri näin. Jotenkin se Gustavin sellainen tietty niin kuin puritanismihan on ollut kyllä. se niin kuin vastustava jotenkin niin kuin voima tai teema. Ja nyt se niin kuin lohkee, tai se näytetään niin kuin naiviksi, niin ai että se oli kuin hunajaa korville. Sama vaikka Aurelia ei ollut paikalla, niin Joo. täysin samalla linjalla. Joo, ja siis niin kun itse, kun on ollut tässä maailmassa aikaisemmin, niin mä tiesin noista tatskoista NS niin kun aikaisemmin, että Raudottilla on näitä. Ja sitten me niin kun, puhuttiin Ilmarin kanssa silloin aikaisemmin, kun mä aloin luomaan tätä hahmoa, että no mitähän sitten mä toisin, että niin, että Gustav ei ehkä välttämättä tiedä näistä niin kuin mitään. Niin, että vaikka se on ollut pitkään raudottajissa varmasti kaikkein pisimpään näistä kaikista hahmoista, niin että sille ei ole koskaan aikaisemmin kerrottu tätä ehkä, koska ne ajattelee, että se ei välttämättä ota sitä vastaan hyvin, kenties. Mutta siinä on kiinnostavat ne jotenkin niinku eri sävyt tietyllä tavalla ja just sitten se sellainen omanlaatuinen moraalinen rappio, että tietyllä tavalla henkilöt, jotka on tosi tiukasti taikuutta vastaan niin tiukasti, että ollaan ihan selkeästi jo vainon puolella, niin sitten ne samat henkilöt kuitenkin perustelee, että ne myös käyttää taikuutta. Ja sitten tietyllä tavalla just tuollaiseen Nialin maailman katsomukseen se tuntuu sitten käyvän järkeen, että no se on ainakin pragmaattista ja sitten ei ole oikeaa ja väärää, joten mennään vaan niillä työkaluilla, mitä tulee ja mitä saadaan. Mutta sitten taas Gustavin, joka jotenkin jopa niinku se on se viimeinen oikeutus Gustaville, tämä yksi sääntö, että tähän me ei kosketa. Periaatteessa kaikki muut keinot, se niinku oikeuttaa sen kaiken muun, että sä pystyt pitämään niin sanotusti itse suoraselkäisenä, kun sulla on se jokin oikeutus sun päässä. Vihollisen aseita ei käytetä. Niin, just että sulla on se jokin yksi oikeutus. Tämä on niinku se, tässä on niinku selkeä vääryys tässä maailmassa, tai tämä on niinku se luonnottomuus. Mutta sitten, jos niinku ylin auktoriteetti siinä organisaatiossa onkin silleen, että periaatteessa heittää sen viimeisenkin oikeutuksen ikkunasta, niin sitten se on niinku täysi anarkia ja täysi kaos. Ja periaatteessa kaikki se syyllisyys, mitä hän on pystynyt tunkeen syrjään sen takia, että tämä on se yksi asia, mistä hän on pystynyt pitämään kiinni, niin se heitetään pois.
niin siinä kohtaa se niin kuin murtaa niin kuin sen kokonaan. Sitten se on joko silleen, että mä joko kuolen tämän aatteen taakse tai sitten jatkan eteenpäin. Nämä onkin, ollaan kysymysten äärellä, koska tämä on improa, me ei tiedetä mihin tämä tulee menemään, mutta musta tämä on ihan hirveän herkullinen kysymys, että mitä tässä voi tapahtua ja mitä se tavallaan tarkoittaa teille. Että tietyllä tavalla, jos Aivar tuossa nyt nirhaa Gustavin, niin onko Eltrid ja Niall silleen, no, business as usual, niin kuin ja Aurelio tulee sieltä teekuppi kädessä, ja sitten hänelle sanotaan, että joo, Gustav tuossa kuoli, mutta me jatketaan, huomenna tulee lisää duunia, niin tavallaan, että meneekö se näin, vai onko siinä sitten, niin kuin onko Eltridillä ja Niallilla halua heittää lusikka tähän soppaan, tai jos puolestaan Gustav tappaa Aevarin, niin mitä tapahtuu sitten, koska te olette edelleen siellä raudottajien tornilla, nyt on vedetty, tiiäks, niin kuin nirhattu se niiden johtaja, joten mitä tapahtuu seuraavaksi, koska mä luulen, että Gustav ei saa tyydytystä siitä, että hän tappoi Aevarin, koska ei se tavallaan ratkaise mitään, niin kuin sanoit, että se vakaumus on nyt jo mennyt ja se oikeutus niin kuin Gustaville, niin Mä luulen, että, tai mä pidän sitä hyvin epätodennäköisenä, että Gustav kykenisi päihittämään tämän. Joo, mä oon ihan samaa mieltä. Totta kai se on mahdollista, niin kuin mekin päihitimme Minuari, minkä ei pitänyt olla mahdollista, mutta nyt kun mä tässä itse asiassa tätä ajattelin, niin nythän mä tiedän, mitä Niall tekee tässä todennäköisessä tilanteessa. Nyt mä tiedän sen, mutta se jää tietysti ensi kertaan. Se jää ensi kertaan. Nyt se on aivan kiinnostavaa, selvä. Se on aivan okei. selvä, joo. Toinen vielä vähän pienempi cliffhanger. Niin. Tässä on nyt sitten. Ei tarvitse paljastaa, jos ei tietenkään, ei nyt sitä, ei liikaa spoileria, mutta onko yhtään mielessä edes vaihtoehtoja silleen vaikka Eltridillä? Gustav on ollut kuitenkin se niin kuin ehkä tärkein juttu Eltridille silleen, että tätä aina seurataan ja näin. No on muutamia vaihtoehtoja, mutta en mäkään tarvitse niitä tässä vielä kertoa. Katsotaan, miten tilanne etenee. Siellä ei ole selviytyjä enää. Niin se on silleen, Aurelio saapuu, kahvikuppi kädessä ja kaikki on kuollut. I left you for 5 minutes. Just. Puhuin politiikkaa hieman liian kauan ja tämä on tulos. Tämä on se community-meemi, missä yksi tyyppi saapuu asuntoon ja se on tulessa ja kaikki on sekaisin ja se on silleen, mä olin hakee pizzoja. Just. Hyvä, että kävin katsoa siihen käärön sieltä Niin, kirjasta. no kai mä sitten katson sitä vähän tarkemmin. Kommentteihin, betsit pystyyn. Kumpi voittaa? Jep. Älkää petsotko Gustavia oikein. Todellakin. Hei, pistetään nyt äänestys pystyyn. Aivar poltettu vs. Gustav ja myös ennen kaikkea omat veikkaukset siitä, että mitä Niall ja Eltrid tekee nyt kommentteihin seuraavaa jaksoa odottaessa. Mä ainakin odotan todella innokkaasti. Kiitos, kun olette katsonut ja kommentoinut. Ihanaa tehdä tätä teille. Kiitos. Kiitos. Kiitos.